Nyt pääsin sängystä ylös niin kuin näette. Tässä on se tuppi, niin on aika laittaa virrat päälle. Tuolta, venatkaa, perkele. Siitä, nyt on virrat päällä. Painetaan tietokone päälle. Boom. Pleikkakin lähti aivan itsestään päälle. En tiedä mikä tuossa on. Laitetaan kosketusnäytöllinen näyttö päälle. Se lähtee päälle. Heineken tuommoinen kalja. Mukin alunen on tuossa. Hiiri. Hiiri on siinä. Oho, läskiukko. He voitelevat tyynyä. Kyllä. Erittäin läskiukko. Kone avautuu. Voisin perätä sängyn. Saatana. Se on vähän vaikeaa yhdellä kädellä, mutta eiköhän se onnistu. Kaikki järjestyy aikanaan. Näin. Sehän meni vallan mainiosti yhdellä kädellä. Tyyny on vähän repsohdellut tässä yön aikana. Katsokaa, kun laitoin nätisti yöllä petasin oikein tämän päällypeitteeni tähän lattialle. Laitetaanhan päällyspeitekin päälle tähän, ettei kenenkään paskaiset vaatteet tule lakanoilleni. Laitetaan päällypeide päälle näin ikästi. Vähän on vaikeaa yhdellä kädellä, mutta kyllä se tästä luonnistuu pikkuhiljaa. Nyt on päällypeide päällä ja käydäänpä laittamassa tämä TV täältä PlayStation tilaan. Automaattinen päivitys on työn alla. No, voi että, paina PS-näppäintä. Tällaista tämä on, kun on tämä PlayStation Plus, niin päivittää automaattisesti, joo. Siinä on vähän sipsiä. Siellä on kans sipsiä. Vähän Oreo-keksejä ja pari kodia siinä rivistössä. Joo, laitetaanpa salasana tästä. Ei laitetakaan. Oho, päivitys. Joo. Nyt lähden viemään nämä roskikset, jotka yöllä pakkasin, ja käyn viemässä nuo vesilasit pois. Kyllä, hei hei.